Mark Wahlberg on yhdysvaltalainen näyttelijä ja tuottaja. Hän on ollut 2 kertaa ehdolla Oscareissa ja hänen tähdittämänsä elokuvat ovat tuottaneet yli 5 miljardia dollaria. Mark on tunnettu fysiikastaan. Hän jakoi Instagramissa hänen päivittäisen rutiininsa, joka on aivan koomisen mieletön. Mark on sanonut, ettei hän tätä rutiinia enää seuraa, mutta mun oli vaan pakko testaa tää. Kello on jo 2.41. Tässä on nyt 10 minuuttia ollut olo, että mitäs ihmettä nyt oikein tapahtuu. Meillä on ensimmäiseksi vuorossa 1,5 tuntia rukousaikaa. Mä ajattelin, että mä tein kiitollisuusharjoituksen ja sitten mä teen päivän meditaatio. Luulin, että olisi ollut vaikeuksia pysyä hereillä, mutta oikeastaan tää oli tosi miellyttävää. Nimittäin mieli oli tosi rauhallinen. Tähän aikaan ei vissiin hirveästi ajatuksia liiku. Aamupalaksi on kananmunia, puuroa, peanut butteria ja mustikoita. Ei oo hirveästi elämää täällä. Ihan märät penkit. 2 ihmistä näin matkan varrella, mut nyt jos tää salilla on yksikään ihminen, niin mä oon erittäin yllättynyt. Netistä löytyi monta eri Mark Wahlbergin treenirutiineja. Mä aloitan nyt täsmälleen samalla, minkä Aaro teki omassa videossa. Se näytti sen verran hyvältä. Aloitetaan RAMP-alkulämmöllä. Se sisältää venytyksiä, lantionnostoja ja muun muassa foam-rollausta. Sen jälkeen tehdään vähän koko kehon vahvistavia liikkeitä kuminauhalla, kahvakuulalla ja jumppapalloa käyttäen. Tämän jälkeen aloitetaan varsinainen treeni. Kello on 3:09 ja tänne just tuli toinen ihminen. Tää varsinainen treeni on kyllä aika pitkä. 6 supersarjaa, onko tossa nyt 12 liiket yhteensä. 4 settiä jokaista, 8-12 toistoa. Mut lähdetään työstää, aloitetaan penkkipunnerruksella. Toka supersarja, vinopenkkipunnerus ja vipunostot eteen, vaikka kyllä myöntää, että tuota rintaa joutuu treenattua edes tämän vertaa pitkää aikaa. Seuraavat supersetit, alaviisto, penkkipunnerus ja vipunostot sivulle. Sitten on pystypunnerus seisten ja laitteella. Kävi just tuolla ylhäällä tsekkaa, niin siellä on 4 tyyppiä tullut jo ja kello on 4:43. Äskeinen setti oli dippi ja ojentajapunnerus laitteella ja vielä viikaksi vähän lisää ojentajia. Ai että! Sen perusteella, miten raskasta on pitää tätä kameraa tässä, niin oli mun mielestä tosi hyvä treeni. Joita osin toi ohjelma on kuitenkin aivan järjetön, nimittäin mulla on nyt 10 minuuttia aikaa ottaa tästä chyga himaa ja tehdä bataattia. Tai ihan eri asia tietenkin, jos kotona olisi sali ja oma kokki, joka olisi kokannut sen aamupalan valmiiksi. Tai siis toisen ruoan jo tänään. Bataatit on nyt parikymmentä minaa uunissa. Mä käyn sillä väliä suorittamassa ton suihkun. Päivän toisen aterian speksit on 5 palaa bataattia ja 3 kalkkunaburgeria, mutta ei mitään sen enempää annoskoista, joten mulla on nyt 1/2 bataatti, 1 kanafile ja sen lisäksi mä tein aika hyvän näköisen sandwichin, missä on sisällä 2 kanafile ja sit vielä proteiinishake. Pitkästä aikaa bataattia. Tää on kyllä tosi hyvä raaka-aine.
Seuraavaksi ohjelmassa on golfia, joka käy mulle erittäin hyvin, mutta se pitää sanoa, että en ole koskaan aikaisemmin mennyt golfkentälle ja ollut siellä vaan puolta tuntia. Mut ei ole vissiin Markkaan, koska hän on rakentanut omalle takapihalleen pienen golfkentän tekonurmesta. Mun pitää nyt ottaa alevapaikki, sit mä menen lainaamaan autoa, sit mä käyn hakemaan mun golfmailat ja sit mä ajan lähimmälle kentälle reilu parikymmentä minuuttia Tapiola golfiin. Mut mä oon hyvissä ajoin ennen 7 liikkeellä, niin ei pitäisi olla mitään hätää ehtii aikamääreeseen. Täällä ollaan tyhjällä puttigreenillä. Mä olin toissapäivän pelaa tossa ja silloin mulla oli chipeissä tosi paljon ongelmia, joten tänään mä keskityn niihin ja sit vähän puttailuun. Siis oikeastaan täällä on yllättäen paljon väkeä menossa pelaamaan. Aika monella on se tapa, että ne käy kesäsin ennen duunia kiertää vaikka 9 reikää parissa tunnissa. Mark tykkää nopeasta golfista. Se sanoo, että se voi kiertää kierroksen 1 tuntiin, kun siinä normaalisti menee 4 tuntia. Silloin se aloittaa 6:00 ja juoksee koko kentän läpi. Mun 1,5 tuntia on täynnä, hyvä setti, yllättävän paljon väkeä oli ja moni tietysti ihmetteli kameraa, niin mä laitoin vaan itseäni sellaisen mindsetin, että okei, mä oon pro-pelaaja, mä kuvaan tässä mun swingiä ja treenaan. Ja se toimii aika hyvin, varsinkin chipeissä tuli muutamia hyviä. Mut siihen nähden, että mun tulee tunti ajoa 1,5 tunnin treeniä, niin ei oo vertti. Seuraavaksi välipala, 10 lihapullaa, pitäisi olla kalkkunan lihaa, mulle ei nyt valitettavasti oo. Ja mä tajusin, että äskeinen ruoka meni vähän vihkoon, nimittäin sillä burgerilla tarkoitettiin pihviä eikä hampurilaista. Joten äsken tuli syötyä vähän ylimääräisiä hiilareita, mutta ei se mitään. Kuten Ronaldo, niin Markkin maksimoi oman palautumisen kylmähoidon avulla. Sen takia me ollaan tänään taas Kryonin kylmäkopissa menossa kylmähoitoon. Tällä kertaa lisätään vähän tehoja, mennään -120 asteeseen ja ollaan siellä 2 minuuttia, eli 1,5 minuuttia pidempää kuin viimeksi. Nyt ei jännitä yhtä paljon kuin viime kerralla, kun tää on jo vähän niinku tuttuu juttu. Mä laitoin Mark Wahlbergin voimabiisin soimaan ja nyt astun itse tonne koppiin myös. Nenä jäätyy. Kyllä tää on viileämpää kuin viime kerralla. Ja nyt ollaan pidempääkin, niin se tuntuu. Nyt tuntuu sormessa ja pohkeissa. Mark käytti omassa videossaan kasvomaskia, mutta se ei altista suun ja nenän alueen hermosoluja, niin kuin tässä pyritään tekemään. Tää toinen kerta oli kyllä erilainen kuin siinä Ronaldo-videossa, jotenkin toi kylmä tuntui tehokkaammalta. Suositellaan, että tuolla hoidossa käydään säännöllisesti, joten nyt mun pitää tutkia, kuka muu henkilö käyttää kylmäkammioa. Arvatkaa, mitä mä seuraavaksi teen. No syön. Seuraavaksi luvassa kanasalaatti, mulla on kanafile tässä, avokadoa, tomaatteja, salaattia, kurkkuu, lehtikaalia ja 2 kokonaiskeitettyä kananmunaa. Johon tässä alkukin tulee vähän nälkä. No on ollut aika pieniä annoksia tähän mennessä, paitsi se eka ja toka. Tää seuraava kohta aika mielenkiintoinen, joko perheen kanssa tai sitten töitä. Mutta näyttelijän työnkuvaan kuuluu se, että sä teet sitä leffaa tosi intensiivisesti ja sit sulla on vapaampaa. On varmaan jotain neuvotteluja, puheluita, käydään läpi tulevia leffoita ja jotain yhteistyökumppanuuksia. Mun tehtävälista on tänään muutama maili, soitan 2 puhelua ja sen jälkeen alan editoimaan. 2 tuntia meni todella nopeasti, kello on nyt 1 ja olisi taas ruuan aika. Pakko myöntää äsken, mä en syönyt niitä kananmunia, jotenkin ei vaan tehnyt mieli. Mä luulen, että nyt uppoo ehkä vähän paremmin, mutta mä luulen, että tää väsymys vaikuttaa siihen. Että on vähän sellainen laginen olo ja ei tee mieli syödä niin paljon. Tai sit se johtuu siitä, että tänään on tullut syöty jo aika paljon. Toisaalta mä olin jo 11 tuntia hereillä. Lounas kasviksi ja pihviä. Aika sopivan pienen kokoinen annos tällä kertaa. Mä uskon, että tää uppoo kyllä. Saankohan me lisää tähän salsaa? Tässä ohjelmassa on vaan 3 tuntia oikeita töitä. Se on kyllä tosi vähän. Aika vähän sain tänään aikaiseksi. Ja tää onkin hyvä aasinsilta siihen, että
Mä haen editoijaa / kuvaajaa. Eli jos sä oot ammattitaitoinen tai tunnet jonkun ammattitaitoisen editoijan / kuvaajan, niin pistä mulle hakemus. Se voi olla video tai linkkejä sun aikaisempiin töihin. Tää tulee olla palkallinen ja keikkaluontoinen ja sopii hyvin opiskelun tai muiden töiden oheen, ainakin nyt aluksi. Seuraavaksi ohjelmassa on Hae lapset koulusta, ei ole lapsia. Sitä seuraava on kanaa ja bok choyta välipalaksi. Taas pitäisi syödä, nyt kyllä pitäisi olla se kokki, nimittäin aika kiire tulee, nimittäin mun pitää lähteä junalla kohta kanssa omiin treeneihin. Tämä tässä on bok choy, suomeksi ilmeisesti pinaatti Kiinan kaali. Palasiksi vaan, pannu kuumaksi ja öljyä, soijaa, chiliä, voi laittaa valkosipulin kynttä, jos olisi aikaa. Nyt mun pitää tehdä tosi ripeästi tää. Siis nyt muuhun alkoi iskeä sellainen lamaannuttava väsymys, että jos menis tuohon sängylle, niin nukahtais kyllä. Onneksi treenit on tänään aikaisin, niin mä yritän nyt kerää siihen energiaa ja sit pääseekin jo nukkuun. Safkaa mä en nyt tehi, mä otan take awayn ja junassa vedän ihan oikeeseen aikaan 15.30. Vähän bok choyta ja kanaa. Treenit käynnissä, onneksi nyt on kesä, onneksi aurinko paistaa, se tuo energiaa, pieni tuulenvire pitää virkeänä ja sit yksi kikka, jos vähänkin tuntuu siltä, että on väsynyt, niin moni on unohtanut nestetankkauksen. Eli tänäänkin mä oon juonut vaan ihan hirveästi vettä ja sen lisäksi mä oon tässä vähän urheilujuomaa, mä harvoin otan sitä, mutta jotenkin mä ajattelin, että tänään mä tarviin lisää nesteytystä. Katsotaan vähän iskan seiveihin. Treeni ohi, meillä oli valmistava treeni ja musta tuntui, että mä olin ihan 100% kunnossa ja fokusoitunut. Mut sit kun noit tilanteet miettii, niin mun putosi aika paljon pallot eteen, mistä tuli vaarallisia tilanteita ja maaleja. Ja sit tuli yksi täydellinen aivopiarumain tossa 16 boksi ulkopuolella ja otin korkean pallon käteen. En tiedä mitä tapahtui. Musta tuntuu, että vaikka ajattelee, että on täydessä fokuksessa, niin huonojen unien takia niin on sellainen tietty aivosumu. Arvaa monet mun herätys tänään. No. 2.30. Ootko koskaan herännyt niin aikaisin? Tänään viimeksi. Siis Iska on leipurina duunissa. Monta kertaa tällä viikolla sä oot herännyt ennen 3? 4. Monet huomen herätys? 2. Miten sä jaksat? Huonosti. Jos tää video saa 5000 laikkii, niin mä teen elin kuten Iisakki, eli elin kuten leipuri. Ja meen aamu 2 leipoo 19 tunniksi Kaisan kafeeseen. Katsotaan mitä siitä tulee. Nyt pääsin treeneistä himaan, kello on 6:50, eli mä oon myöhässä aikataulusta. Markilla oli aika lyhyt treeni, jonka jälkeen heti suihku ja sit perheaikaa. No, mä olin tossa Iiskan kanssa pari tuntia treeneissä autossa, se lasketaan perheajaksi. Ja nyt mä käyn suihkussa ja sit vielä illallinen, joka on tonnikala ja jotain kasviksi ja sit aika nopeasti tekee kyllä mieli mennä nukkuun. Tää taitaa nyt olla päivän 7. ateria. Mun oli tarkoitus kokkaa vähän lisää, mutta ei oo voimia, joten mä syön jämä, kasviksia, bataattia, salaattia ja sit tonnikalaa. Ennen inttiä mä en syönyt yhtään tonnikalaa ja nyt se on mun mielestä tosi jees. Päivällinen syöty, kello on tasan 7:30. Se on Markin nukkumaanmeno aika. Ulkona on erittäin valossa, onneksi noi pimennysverhot auttaa vähän, mutta luulen, että tohon sänkyyn kun menee ja sulkee silmät, niin aika nopeasti tulee uni. Vaikka nyt oikeastaan, nyt on aika hyvä olo. Mut vielä vikaks mä haluan katsoa, mitä mun aura näyttää viime yöstä. Mä en oo sitä vielä kattonut, mä en halunnut, että se vaikuttaa mitenkään mun päivää. Redines 63, unta tuli 3 tuntia 14 minuuttia. Se ei oo kovin paljon, ihme, että tänään on ollut vähän summunen olo. Mut eniten mua kyllä huolestuttaa toi Iisakki, että 5 päivää viikossa se herää joskus 2 aikoihin. Ja tekee yli 10 tuntista päivää ja käy illalla foodistreeneissä. Että siinä on kyllä aikamoinen sissi. Mutta nyt mä rauhoitun ja yritän mennä nukkuun. Varmasti tulee uni aika nopeasti. Vähän vielä uutta päivitystä. Kello on jo yli 10. Mä menin nukkumaan, olin vähän aikaa silmät kiinni, en saanut unta. Sitten mä oon katsoa Netflixistä Gladiatoria, sitten mä yhtäkkiä piristyin, aloin tiskaamaan, tyhjensin astianpesukoneen, siivosin, laitoin vaatteet kaappiin ja nyt toi Gladiator on loppu. Ja nyt musta kyllä tuntuu, että mä simahdan, onneksi huomenna saa nukkua niin pitkään kuin mä pystyn vaan.